Ammattikorkeakouluopintoja järjestetään 9 alalla. Aloilla korostuvat erilaiset osaamisvaatimukset ja myös opinnot ja opintojen kesto poikkeavat toisistaan. Esimerkiksi tekniikan alalla ovat matemaattiset taidot tärkeitä, kun taas kasvatus- tai sosiaali- ja terveysalalla korostuvat enemmän sosiaaliset taidot ja kulttuurialalla luovuus. Osa hakijoista hakee ylioppilaspohjalla, osa ammatillisella taustalla. Miten ammatillisen tutkinnon suorittaneet selviävät opinnoista? No pärjäävät hyvin, mutta tietysti sitä osaamista on vähän eri näkökulmista. Lukiolainen tulee tieto- ja teoriapohjalta, hänellä ei ole käytännön osaamista. Sitten taas vastaavasti ammatillista väylää tuleva, niin hänellä on sitä käytännön osaamista, jota hän sitten pystyy paljon hyödyntämään siinä opiskelussaan. Eli ne kaksi eroavaisuutta mun mielestä siellä nousee. Ja tietysti sitten ehkä niin kuin matematiikan ja kielten osalta niin voi olla sitä osaamistason eroa, mutta esimerkiksi ruotsin kieli ja englannin kieli opiskellaan ammatillisena kielenä. Minkälaista eroa nyt näet, kun sinulla on lähihoitajatutkinto taustalla ja ihan tuoreessa muistissa, niin mitä eroa siinä opiskelussa on verrattuna tähän sairaanhoitajaopintoihin? No sairaanhoitajaopinnossa on varmasti paljon enemmän teoriatietoa tulee ja opiskelijalla itsellä on paljon enemmän vastuuta opinnoista, että ne etenevät. Ja oikeasti opiskelija niin kuin sisäistää ne tiedot, mitä opetetaan tunnilla. Ja sinne nyt ainakin nousee päällimmäisenä mieleen. Ja sairaanhoitajakoulussa on myöskin enemmän paljon näitä tiimitehtäviä, ryhmätehtäviä, että ryhmässä pohditaan asioita. Ja paljon on niin sanottuja dialogitreenejä, että ryhmissä esitellään koko luokalle aihetta ja näin opitaan asioita. Miten sitten työtehtävät eroavat, jos ajatellaan, että vaikkapa on opiskellut merkonomiksi aikaisemmin ammatillisella puolella ja sitten jatkaa opintoja tradenomiksi? Jos mietitään, että työelämässä sitten lähdetään työskentelemään, niin mitä eroa on työtehtävissä? No yleensä ammatilliselta puolelta työllistytään semmoisiin perustehtäviin, asiakaspalvelutyöhön, kassatyöhön ja tämän tyyppisiin myyjän työhön. Mutta sitten taas ammattikorkeakoulussa niin ehkä enemmän sinne ehkä keskiportaan johtoon ja sitten tämmöisiin suunnittelu- ja asiantuntijatehtäviin, että nämä voisivat olla ehkä ne semmoiset keskeisimmät erot. Suosituimpia aloja Karelia-ammattikorkeakoulussa ovat aikaisempina vuosina olleet fysioterapeutin, sosionomin ja sairaanhoitajan koulutukset, joissa myös työllistyminen on ollut hyvällä tasolla. Osa aloituspaikoista on varattu pelkällä pääsykoepisteellä tuleville. Osalla hakijoista on ylioppilastutkinto taustalla, josta he voivat saada todistuspisteitä. Millainen paikkajako on tänä vuonna? Tänä vuonna meillä on sillä lailla, että vähän hakukohteesta riippuen tietysti vaihtelee se prosenttimäärä, mutta 20–60% on varattu ammatillista väylää tuleville, eli valintakoen menestys sitten ratkaisee sen opiskelijavalinnan. Miten valmistauduit tänne pääsykokeisiin siinä vaiheessa, kun olit hakemassa, ja minkälaisia kokemuksia sinulla oli tuosta esivalintakokeesta? Joo, eli siinä esivalintakokeessa oli sellainen teksti, mikä piti lukea etukäteen ja opetella, mitä siinä sanotaan, ja sisäistää se ja miettiä jo etukäteen, että minkälaisia ajatuksia itsellä herätti se teksti. Ja sitä esivalintakokeen tekstiä käytettiin myös siinä pääsykokeessa. Yksilöhaastattelussa kyseltiin esimerkiksi siitä kysymyksiä. Entä siinä varsinaisessa pääsykokeessa? Mitä sitten tapahtui? Varsinaisessa pääsykoepäivässä oli ensin yksilöhaastattelu, eli opettajat haastattelivat jokaista hakijaa yksitellen ja kyselivät kysymyksiä heiltä. Ja sitten oli ryhmäkeskustelu, jossa oli noin 5–10 opiskelijaa suurin piirtein aina yhdessä ryhmässä ja keskusteltiin jostakin ajankohtaisesta aiheesta. No mähän opiskelen monimuotokoulutuksessa, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on kerran kuukaudessa yksi lähiviikko lähiopetusta tai kontaktiopetusta. Silloin ollaan yleensä 8–4 täällä koululla ja kaikki muut työskentely tehdään sit itsenäisesti kotona. Onko tämä itsenäinen työskentely ehkä se, missä eroaa kaikkein eniten ammattikorkeakouluopiskelu ammatillisesta opiskelusta, vai minkälaisia eroja löytäisit? On ehdottomasti, koska itse on aikataulutettava opinnot ja otettava se vastuu niistä, että ne hommat tulee tehtyä.
ja hirmu paljon ryhmätöitä. Ja kun ihmiset on eri puolilta maakuntaa, niin on tosi haastava löytää sitä aikaa, milloin niitä ryhmätöitä tehdään. Vaikeinta on ehkä se, että teoriaa on aika paljon ja se on monesti myös hyvin tutkimuksellista. Eli täällä painotetaan aika paljon sen tutkimustiedon merkitystä. Ja siihen myös meitä opetetaan sen käyttämiseen ja tuottamiseen. Ja mikä taas on helpointa, niin se, että kun on itsellä elämänkokemusta ja koulutuspohjaa, niin se on sitten helpompi kytkeä se teoria käytäntöön. Miten sitten valmistaudutaan sinne työelämään siirtymiseen tai minkälaisia työelämävalmiuksia opiskelijat täältä ammattikorkeakoulusta saavat? No, ammattikorkeakoulututkintoon kuuluu se harjoittelu. Se on käytännössä lähes puolen vuoden opinnot. Ja ne sijoittuu siellä eri tutkinnoissa yleensä ensimmäisen ja sen neljännen vuoden väliin. Ja se antaa hyviä valmiuksia, mutta se antaa myös hyviä kontakteja tulevaa työnhakua varten. Ja mikä ehkä siinä työharjoittelussa on hyvä, niin ammattikorkeakoulututkintoon liittyy erilaisia projektiopintoja ja opinnäytetyö. Ja niitä tekemällä näihin harjoittelupaikkoihin, niin voi myös sitten löytyä se työpaikkakin tulevaisuudessa.